Jatkotilanteessa Sallilla pääsee kokeilemaan vasurilla Ville Sepän hereilläoloa, ja Seppä on hyvin, hyvin mukana tilanteessa ja varmasti saa kiitettävän suorituksen maineen tuosta, vai mitä sanoo Emppu? Ihan syystäkin, että... Kyllä, Musa kulma tilanteeseen ja sinne vierasjoukkue tilanne 0-1. Hyvä kulmapotku Kagayama siihen kulman antajana, ja onko sitten joukkuekapteeni välillä, kuka tilanteen puskee nollaan yhteen. Meni hieman tuo niin nopeasti tuo tilanne, monta valkoista siellä, ja numero 3 Kagayama jälleen siellä pallon kanssa. Lähettää palloa, laittaa hyvää keskitystä jälleen sinne. Siinä jälleen vaarallinen erikoistilanne. Ja sitten tilanteessa, mitä tapahtuu tässä? Kyllä, näin se menee. Reitala näkee tämän tilanteen. Siellä joudutaan, no se on numero 6 välillä jälleen siellä hämmentämässä. Ja vaarallinen pelaaja on välillä boksissa. Häntä joudutaan rikkomaan. Tässä hidastuksesta nähdään. Välillä on lähdössä palloon ja siinä tulee... Toni Takamäki on potkaisemassa palloa, mutta siinä niin Musa pelaa ja kerkee saada kroppaa väliin ja potku suuntautuu sitten suoraan. Kyllä, jalkaan siinä. Että... juuri näin. Kaikki valmiina Pietasaaren keskuskentällä, 18 peliminuutti juuri täyttymässä. Siitä Lämsä liikkeelle ja varmasti oikeaan alakulmaan, ja vierasjoukkueen Musa tänään tällä keskuskentällä 0-2 johtoon. Seppä paiskoo tuolla Jaron maalilta palloa pois. Tuolle tilanteelle ei oikein voinut mitään. Siinä kun Toni Takamäki joutuu pelaamaan kentän pinnassa jälleen kerran. Barasa pyrkii pelaamaan Niangille. Siellä ollaan nyt, Pavle nostaa vastustajaa ylös, kyllä, kun pallo tulee. Näin tulee Lämsää. Nyt pelataan vaarallista. Pöntisellä vetopaikka. Pöntillä laukoo ja tilanteeksi 0-3. Mitä tuosta nyt sanoisin? Mielestäni tuo että no... Milo Savljevic jäi sinne vähän tilanteesta ulkopuolelle, kun siellä Musan pelaaja oli kentän pinnassa ja näin. Vierasjoukkueen Musa tulee ja pistää kylmästi pallon häkkiin ja tilanne 0-3. 0-3 tilanne ja siitä kulmapotku Rene Saho liikkeelle. Hyvä pallo tulee sinne boksiin sisään ja sitten Papanyang pääsee ja 1-3. Papanyang, joka tuli hetki sitten kentälle, pääsee kaventamaan tilanteeksi 1-3. Maalintekijänä numero 8 Papanyang. Näin saadaan myös kotijoukkueen maalitili auki ja saa nähdä miten pelinkuva muuttuu tänne tilanteen eteenpäin, ja sitten syöttää Remi Sahoa kohti. Pääseekö Remi Saho palloon? Pääsee kyllä. Siinä saa selkänsä Lakkamäen, Musan puolustajan. Remi Saho kääntyy ja nyt menee hyvin Remi Saho. Mitä tekee? Remi Saho syöttää siihen ja sieltä pallo maaliin! Maalintekijä numero 12 Walter Moore, sitten yleistä hässäkkää. Sillä on Mikkelsoni muikkuverkoissa tuon tilanteen jälkeen. Walter Moore kaventaa tilanteeksi 2-3. Joni Remesahon loistava pelaaminen tuolla oikealla laidalla. Poikii jälleen Jarolle maali. Hieno esityö ja hyvin tullaan boksiin. Kyllä, loistava tilanne. Reitala antaa pelin jatkua edelleen. Takamäki kohti Brunellia. Nyt on Brunel vapaassa paikassa ja siinä nyt on vaarallinen tilanne alussaan. 3-3! Kotijoukkue nousee tasoihin. Voi herran aika, täällä hyppäsi kyllä kotiyleisöstä kaikki seisomaan. Nähtiin ihan loppu tähän otteluun, vai mitä sanoo Emil Öberi? Joo. Se oli. Nyt Jarolla sitten päähän sanoi, että hienoa näin. Kyllähän. Täällä kotiyleisö. Tämä oli jotenkin, kuten Emppu sanoi tuossa heti.